Moikka! Täällä on uudet töpökät jalassa. Ja roskalehtiä. Olen tulossa Sittarista. Ja semmosen tulin ihan kertomaan, että tuossa käytävällä hoksasin. Tänään mä kävelen ihan normaalisti. Niin kyllä se vähän kirvoitti tuohon kyyneltä tuohon silmäkulmaan, että niin. Kun tajus, että polvet joustaa ja kävely sujuu. Menin ihan vauhdikkaasti monien kärryihin nojavien ohi. Tää Sittari on hyvä paikka testata kuntoa. Täällä on nämä juoksuradat niin pitkät ja ei ole lepopaikkoja. Kyllä tää tuo sen totuuden esiin, mikä se kunto on. Ja nyt se oli sen verran hyvä, vaikka mä oon eilen tehnyt semmosia liikkeitä, nostanut käsiä ja venytellyt käsiä, niin tänä aamuna se tuntui taas kehossa, kun mitähän mä en saisi tehdä. Niin se tuntui sitten kehossa sillä tavalla, että kädet oli turvoksissa ja kaikki paikat jäykkänä, mutta sitkeästi vaan lähdin liikkeelle ja mä olen ajanut ruohoa nyt 3-4 kertaa tänä keväänä ja ihan sekin tuntuu, että on parantanut kuntoa. Toisena päivänä sen ruohonleikkuun jälkeen, ensimmäisenä päivänä on pikkusen kipeä keho, mutta toisena päivänä se on sitten niin, että jos sängystä päästään ylös. Että se on todella hurjaa, kuinka se tulee parin päivän viiveellä se pahin. Et mulla on vieläkin menossa se tokentuminen tuosta maanantain ruohonleikkuusta. Mä heitin semmonen 4 tunnissa koko rumban, mitä mä oon edellisellä viikolla meni puolet melkein enemmän aikaa. Nyt oli tietysti helpompi leikata, kun oli lyhyempi nurmikko, mutta mä vedinkin sen lyhyemmäksi. Ja ei tarvinnut kukkia enää varoa, mä vedin kukat liittanaksi. Niin kävi vähän nopeammin. Mutta mä lähden käymään vielä Lohjalla alennusmyynnissä, kun kerran kunto on näin hyvä. Katsotaan, olisiko siellä joku alennusvaate mulle. Mutta ihan oikeasti, kyllä se vähän pistää kyynelehtimään, kun tajuaa, että vaikka on keho edelleen tulehtunut ja kipeät nivelet, niin et kävelee niin kuin normaalisti. Normaali ihminen ei ole semmoisessa etukenossa eikä vaapu eikä klenkkaa eikä hidastele. Niin kyllä se kuulkaa on loistava tunne. Että on saanut jotain aikaiseksi ja koko kevään on työstänyt tätä, että pystyy liikkumaan. Mut hei, mä sain saaliiksi 2 Koivulantilan maitoa ja laitan ne vielä tuohon viileeseen matkan ajaksi. Niin pääsee tekemään juhannusherkkuja sit siitä ja sain vielä Koivulantilan 2 desin kermaakin, että se on vähän harvinaisempaa herkkua täällä Lohjalla, kun on niin isoja tötteröt ollut. Mut jes, ihanaa juhannusta kaikille. Olkaa rauhaisin mielin ja rakkaudellisissa fiilingeissä ja kaikkia kohtaan itsennekin ja huoli pois ja älkää hukuttautuko ja saunokaa maltilla. Moikka!